tossa käy, niin se selviää sitten myöhemmin. Hyvät naiset ja herrat, Italian pääministeri Silvio Berlusconi on Suomessa. Hän on Helsingissä, hän on hotellikämpissä ja luonnollisesti tällä hetkellä TV:n ääressä. Eiks niin? Senpä takia me haluamme Vapun kanssa käyttää tämän tilaisuuden hyväksi. Io sono Vappu e questa è Jenny. Minä olen Vappu ja tämä tässä on Jenni. Benvenuto in Finlandia. Tervetuloa Suomeen. Sappiamo che cosa è il prosciutto. Me todellakin tiedämme, mitä prosciutto on. Siamo delle presentatrici della televisione, anche se siamo tutte vestite, a differenza delle veline dei tuoi canali televisivi. Kyllä me todellakin juonnamme televisio-ohjelmaa, vaikka meillä onkin vaatteet päällä. Toisin kuin sinun omistamiesi italialaisten televisiokanavien naisjuontajille. Siamo ammirate della tua abbronzatura. Ihailemme rusketustasi. Da dove ti viene? Mistä se on peräisin? Dal barottolo. Purkistako? Buen divertimento in Finlandia, ma non ci telefonare. Siamo troppo vecchie per te. Pidä hauskaa Suomessa, mutta älä soittele. Olemme liian vanhoja sinulle. Ciao, Ciao, bello! Oho.